Tässä on BMW X5, yksi eniten myydyimpiä mallejamme ja markkinoiden halutuimpia katumaastureita. Vuonna 2018 X5 päivittyi täysin. Suomessa suosituin lataushybridi sai 2 litran koneen tilalle 3-litrasen kutoskoneen. Uudella voimalinjalla saavutettiin noin 400 hevosvoima yhteisteho. Sähkön toimintasade nousi myös 80 kilometriin. Lisäksi ilma-alustasta tuli vakiovaruste, joka on muuten tämän kokoisessa autossa ratkaiseva mukavuustekijä. Uudistetun tekniikan myötä autosta tuli hetkessä yksi luokkansa kiinnostavimmista ja hintalaatusuhteeltaan vahvimmista tuotteista. Ajan myötä X5 tekniikka on niittänyt myös mainetta sen kestävyyden ja luotettavuuden osalta. Toinen poikkeuksellisen suurta kysyntää selittävä syy, etenkin täällä Suomessa, on auton soveltuminen talvisiin olosuhteisiin. Pimeä, kylmä ja luminen talvi kun tuppaa tuomaan automallien väliset erot parhaiten esille. Tässä videossa näkyvä X5 on muuten uunituore facelift-malli. Ulkonäköpäivitysten lisäksi tekniikka on jälleen viety uudelle tasolle. Epäilemättä auto tulee olemaan tulevaisuudessakin yksi asiakkaidemme suosikkiautoista. Tule tutustumaan valikoimaan Sports Car Centerille.